Kaikkea sitä näkeekin. Ensinnäkin pemaari, toiseksi skootteri ja kolmanneksi tämä on viherpiipertäjien juttu. Sähköskootteri. Ihmettelen, että kun ei ole pakoputkea, auspaffe. Siellä on kuule sähkömoottori tuossa. En tiedä kuinka pitkälle menee lattauksella. Katsotaanpa, onko Brembon jarrut. Ei ole Brembon jarrut. Näyttäisi äkäisesti katsottuna japseilta. Sähkötuuletin on jostain kumman syystä. Kyllä se varmaan pensaalaakin käypi sitten. Mutta eihän pakoputki ole missään.